No niin, otetaan sitä perjantaihin pientä rupaattelua. Huomaatteko tämän tunnelman täällä? Katsokaa. Katsokaa tätä tunnelmata. Mutta ei nyt jätetä tuota noin, kun se jää liian pinnyjäs. Liian pinny. Missä se vittu? Tuolla tuota mun kahvikki. Vähän kahvia ja tupakkikin on nyt otettava tuossa. Pysähtypä sitten sydän tai ei. No niin. Pientä tuumailua tähän vielä iltaan ja tuota en nyt tiedä, että monesko kerta on nyt kun sanon toisen itseäni tässä parin päivän sisällä, niin mutta sanotaan nyt vielä kerran, niin tuota minulla on ollut täällä, meillä on ollut täällä Mokkamaster kahvin keitin. Ja se nimenomaan vaihdettiin tuohon perkulaattoriin. Koska Mokkamasterin kahvi on paskaa. Niin tota, vaikka minä sen tuossa sanonut jo monta kertaa, niin silti siellä vaan ehdotella, että ostan Mokkamaster, ostan Mokkamaster, ostan Mokkamaster. Tiedä vielä mikä on se Mokkamaster, se on 200 euron Mokkamaster. Kalleimmasta piästä, en tehdä vaikka minkään, mutta jos 200 Mokkamaster, niin ei sen kummoisempaa kahvia tiedä kuin nämä muutkaan vitun keittimet. Mutta niin kun tuo perkulaattori niin tekee paremman kahvin minusta kuin se Mokkamaster. Paljon parempi tota, ero siinä kahvin maassa. Minä luulen, että tuo perkulaattori, niin se vähän tuota matkii ehkä tuota pannukahvi. Joten niin varmaan matkii sitä pannukahvin makua. Kun pannukahvia on sitten, jos ihan ruvetaan kahvista puhumaan, se on ihan paras kahvi. Pannukahvit keittää. Mutta tuo perkulaattori, niin tuo on hyvä, mutta ainoastaan mikä takia minä nyt se aveenkin siihen ostin, että kun tuo teki muruja, tuli sinänsä, kun nyt siihen ei ole niitä muruja tuossa tullut. Ja sen takia ajattelin, että jos koetaisi tuossa, että halapaketita välissä. Kun ei minä tätä perkulaattoria hävittänyt mihinkään, kun minä olisin sitten ostanut tuo jossain vaiheessa sitten uuden tuommoiseen perkulaattori. Mutta tuota, nyt sitä tyrkytettä sitä vitun Mokkamasteria mulle koko ajan, niin se on ihan yliarvostettu paska. Vähän verrattavissa niin kuin Apple. Ihmiset ostaa sen Mokkamasterin, kaikki ostaa sen Mokkamasterin just sen takia, kun sen nimi on Mokkamaster. Ja kaikki sanoo, että se on hyvä. Kukkaan ei uskalla sanoa, että se Mokkamaster on vittu. Ei ole sen kummoisempi, että kukkaan ei, niin ei uskalla tehdä omia mielipiteitä sinäkään sanoa. Minäpä uskallan sanoa, että Mokkamaster on paska. Ei se tiedä sen, minä en huomannut mitään eroa siinä Mokkamasterissa tai mitä tuossa on, mutta ainoa ero, mikä minä nyt huomannut, on tuo perkulaattori. Tehnyt paljon paremmat kahvit kuin se vitun Mokkamaster. Sehän riittää jo. Niin minä sanon vielä kerran, että minä en ota Mokkamasteria. En osta Mokkamasteria vittu. Ja en osta Mokkamasteria. Vittu, mihinkäs minä jätin sen puhelin? No piti sitä puhelimista katsoa ja ottaa kysymyksiä. Minä olisin nyt samalla vastannut niihin ja tuota kun ei ole niin paljon tullut kysymyksiä, että erillistä videota kannattaisi ottaa tekemään, niin olisi tuohon sammaan syssyyn tuota katsonut ne kysymykset. Minä pahoin vittu, se on tuossa sisällä. Minun pitää nyt hakea se puhelin, mutta minä kun olen piättänyt, että minä en ole raakana vielä, niin minä nyt haan sen. Ei se on. Missä se on se puhelin? Perskele! No eihän tämä nyt voi olla totta. Missä minun puhelin? Pitää minun vielä kerran lähteä. No tieltähän se puhelin löyt.
tämä nyt on, kun tämä on tullut raakana sitten, niin minä en tätä jo pätkiä mitenkään. Siinä nyt tullut tämä puhelimen haku ja kaikki muu paska sekka. Minä katson tästä nyt tämä kysymys, mitä on tullut. Semmoinen kysymys johti mieleen, että mitä on sinun emäntäs lapset suusta tykkää. Ei, kat siinä kyllä, kat minä niihin kanssa tulee toimeen ja näin poispäin, että ei siinä ole mitään ongelmata. Tuli mieleen, että minkä rotunen ja ikäinen Bruno on. Itselleni on 50-50 Saksan sijaisia Suomen joukkoja 2-vuotias. Bruno hasiliakarvonen nooteja ja sitten tuo sileäkarvanen noutaja ja saksanpamin koira. Ja tuota, kolme. Se täyttää nyt 3. Ensi kuussa. Ja sitten, ootteko aikonut ostaa uutta autoa? Voitko tehdä jonkunnäköisen haastepinjan? Kenties sellaisen pottuspesin, jota ei vielä tupeista löydy. Niin, minä mitä spesiaalia tiedä, jos on nyt jotain niin erikasta tullut mieleen. Ja tuo aatohommakkihan on tässä. Olen sanonut, että Volvo, todennäköisesti se Volvo ja 740 tai 850 varmaan tullut sitten seuraava auto olemaan. Ja siinäkin tullut sitten se, että siihenkin kysymykseen vastasi, että onko minä niinku autokohtaisi meitä, suosinko minä vain yhtä, että onko minä nyt se Mersu, pelkästään Mersu-ystävä, että jos minä Volvollakin pystyn ajamaan tai Opelina, niin se on aivan sama, kunhan sillä pääsee A-paikasta A-paikkaan B. Mutta Bemaria en osta, koska se hämmäs sitten minun muniin, kun minulla on niin isot munat, niin tuli sitten se kuva, että minä olen pienmunat. Ja. Sitten on, että huomasin, että tilannut tupeessa Aavettotan kanavan, niin heräsi pari kysymystä, että uskotko paranormaaleihin juttuja, oletko itse kokenut ikinä mitään paranormaalia? Kyllä minä itse asiassa uskon, ja mikäs tarinanurkka se nyt on? Sehän on joku niistä tarinoista, niitä alakuppia. Ei ne, jotka on seksitarinoita, vaan niitä muita tarinajuttuja, niin siellähän on sitä, kun se ukko käveli sen metän läpi silloin, kun oltiin sille metsätöissä, niin siihen minä luulen, että siihen liittyy jotta, että se ei, minä uskon, että se ei nyt ihan ihminen ollut, mikä sitä käveli tai jotta vastuuta. Ei, joku siinä on kuitenkin niin semmonen, joka herätti vähän, mietitytti. Toisekkat, no on kysymykset ja tuo enempää niitä ei ole nyt tullut, niin minähän olisin jatkuva, niin kun tarkoitus olisi ollut, että minä olisin niitä jos aina koko ajan paluus tuonne, niin voisi tehdä niistä videoita silloin tällä, mutta ei se toimi, kun se ei niitä tule tarpeeksi, että se pitäisi, niitä tullaan just silloin, kun tekee, se pitää aina tehdä se erillinen video, että kysyykään ja sitten voisi sitä rupeaa tulemaan niitä saatana. Ei tuo oikein nyt viikonloppuisin, mikä on niin olutka ei ole maistunut, että saana oluet saattaa korkki, että eipä tuo se enempää ole maistunut. Maksimissaan joku 5 olutta, iltaolutta ja siinäpä tuo on. Kesällä tuli muutaman kerran käätyä baarissa, mutta ei ole sen jälkeen tullut pahemmin käätyä. Vittu, vaikka tuolla käypikkää. Kun eipä siellä mitään ole. Joo. Tämmöstä pientä rupaattelua. Se varmaan nyt venähtää tuon videon. Katsottavasti paljonko sillä on mittarissa. Ei vittu, 9 minuuttia. Aika raaka setti. 9 minuuttia. Kyllä minä lopetan nyt tämän tähän, kun tämä 10 minuuttia mennyt. Mutta lopetellaan näihin kuin ja tunnelmiin täältä tähän.